Oikein hyvä päivä kaikille ja tervetuloa takaisin Karhuvaaran pariin. Meillä olisi täällä nyt sitten paaleja. Aika paljonkin. En nyt muista tasan tarkkaan kuinka paljon. Mutta ennen kuin me otetaan noi paalit tuolta kyytiin, niin mä lannotan ton pellon, johon me laitettiin. Oliko se nyt vehnää vai mitä? Joo, vehnää. Se tarvis jyrätäkin, mutta meillä ei ole jyrää. Meillä ei täällä ole sitten tarjouksessa. Ei oo, ei. Ja sieltä tuli ihan hyviä ideoita, että mitä traktoreita hankittaisi, niin täytyykin itse asiassa katsoa nyt saman tien. Itse asiassa tehdään mieluummin näin päin. Joo, tuli hyvä ehdotus Masse Fergusoniin. Nää on vähän turhan kalliita ehkä. Mut löytyisikö täältä vähän jotain halvempaa? No tässä olisi 176 tonnia. Siinä on ainakin tehoa. 211 tonnia, jos siihen haluaa 225 heppaa, 186 tonnia. Eli me tarvittaisiin aika paljon rahaa. No, katsotaan, mitä me saadaan aikaa. Ja nyt me voitaisiin ihan ensimmäisenä kuitenkin käydä lannoittamassa se pelto. Niin saadaan se hoidettua sitten alta pois. Aini, mun piti katsoa nyt peltojyriä. Jäi vähän. Unohtu vähän tehdä. Missäs ne oli? Jyrät tossa. No, 41 tonnia. Se on aina aika niinku... Periaatteessa riittäisi meille 6,4 metriä. Mennään nyt tää pelto vielä ilman jyräystä. Sitten kun jossain vaiheessa saadaan vähän lisää rahaa, niin voidaan vaikka ihan hyvin hankkiakin jyrä. Lannotetaan äkkiä tää pelto tästä ja saadaan siihen sitten. Saaks mä sen koko pellon tällä? Taan. Mutta tarkoitus on, että tässä jaksossa kerättäis vähän noita meidän paaleja tuolta. Nukutaan yön yli. Ja sitten josko vaikka ne kerkeis käymään sillä lailla, että päästäis myymään ja saatais se uusi traktori. Osa noista paaleistahan menee siis sitten meille omaa käyttöön ja suurin osa niistä menee myyntiin. Minkäs verran meidän lehmillä on täällä ruokaa? 13 000 litraa. Noin 10 lehmää ei nyt niin hirveästi syö. Joten... Me voimme ihan hyvillä mielin laittaa pari. Meillä on tuo 3 paalia, niin laitetaan pari paalia sinne omaa käyttöön sitten. Loput sitten myyntiin. Noin. Se on siellä suojassa. Ja nytten me tarvitsemme tähän... Missähän meillä muuten on ne? Missähän meidän toinen traktori? Ai niin, se on täällä. Ja siinä on tietysti nämä piikit kiinni. Saisinkohan mä helpperin tänne? Luo työ. Siirry kohteeseen.
Saisinko mä sen tänne? Aha, kohtelu ei pääse. No, minäpä köröttelen sitten. Kokeillaan ensimmäisenä, että saataisko me noilla paalikauhalla. Meillä on kato se pelmu lava siinä kiinni, niin saataisko me sitä irti tai pois siitä meidän trailerin päältä. Noi, ja sitten vielä noi piikit kiinni. Ah, taas täytyy toi. Noin. Katsotaan, saataisko me jotenkin se siitä veks se tota meidän vähän epäilen. Aina kannattaa kokeilla. Saattaa olla, että saadaankin. Irrotetaan. Toi. Sarjassamme, että pesi touhua taas. Oho. Sehän herranne aika onnistu. Ei me tarvittukaan sitä toista traktoria. Me tarvitaan se kyllä tänne tilalle takaisin, mutta me ei nyt sitä tarvita. Tää voisi olla vaikka tossa. Mutta tehdään sillä lailla, että mä alan nostelemaan tosta paaleja kyytihin, niin täytyy varmaan alkaa tekee timelapsea tosta, niin saadaan sitten vähän nopeammin tää valmiiksi. Tähän ei muuten oikeesti mahu paljon näitä paaleja. Ja sitten nämä kaikki vielä tälleen pystyssä, niin se vähän ankaloittaa lisää. Tai no en mä tiedä. Sama kai se on. Miten ne siinä on? Tää on oikeesti vaan pelini. Ehkä ne siinä pysyy. Ei. Hop. Kiinni tää kuormaliina. Ja pysyykin.
No niin. Aikamoista sekoilua. Ettekö sanoisi. Mutta nyt alkaa olemaan täälläkin taas vähän säilörehuuta. No vielähän tää ei ole säilörehuu, mutta... Mä en uskalla tohon traileriin nyt hirveän paljon enempää laittaa mitään, kun... Vähän pahoin pelkää, ettei se nyt hirveämmin jaksa tää meidän pikku traktori vetää. Onko se oikeesti muka tää meidän traktorikannoi rikki? Aha, näköjään. Se voi myös olla yksi syy, minkä takia meillä vähän on hankaluuksia tän kanssa. Otetaan täältä vähän pituutta, että saadaan käännettyä tää meidän menopelimme. Mutta ne, jotka kerrankin tuli tehtyä aika lailla niinku oikeaoppisesti toi. Näköjään aika pitkääkin. No mitä ihmettä. Joko nytte? Aika. Korjataan se. Eipä noista tossa oikein muu oo. No. Enpä tiiä. Mut mä ajan äkkiä tän tonne meidän farmille ja sit nukutaan yön yli. Nähdään aamulla. Noin. Kello on 8 aamulla. Olisiko nää jo käynyt? Ei oo. Tää on niinku 78%, 49%. Mitä ihmettä? Oh-oh. Nonni. Tähän meni sitten ihan niinku Strömsössä. Lehmille ei ihan riittänyt ruokaa. Onko sinne tullut lisää? No on ne vielä elossa, että ne ei ole ihan hirveästi kärsinyt. Oho. Tiputa taas toi pois. Mä nyt ihan suoraan vaan viskaan niille. No ei. Kyllä mä laitan niille kaikkea. Mun pitää vaan vähän siirrellä tosta. Että saa noita tavaroita. Täytyy vaan siirrellä vähän noita paaleja. Piksumpihan olisi tietysti laittanut tosta vähän nätimmin. Että pääsis helpommin käsiksi noihin. Rehupaaleihin, mutta eihän tää oo tässä taloudessa fiksua tunnetta. Tosta toi. Siirretään nämä paalit tästä veks. Hyvä. Te voitte ottaa hetken siinä. Oliks täällä... On täällä valot täällä meidän vajassa, mutta ei ne hirveen hyvät kyllä oo. No niinpä tietysti. No, tulihan se. Aali sieltä mukana, mutta vähän taittu piikit kyllä.
Tän pitäis olla ihan... Sellerihuu, kyllä. Ihanko oikeesti oot noin painava? Voi hitsi. Mä nyt tän kerran nostelen tätä painoa. Noni. Hyvä, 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 hyvä. Ole hyvä suhde. Noin. Sitten olki paali. Otetaan, että se on hyvä suhde sitten, niin saadaan toi... ruoka olemaan hyvää lehmilleni. Saadaan 100% tuotanto. Noin. Okei, lasketaan tää olkipaali hetkeksi pois. Otetaan vaikka... yksi ruohopaali vielä. Vai kumpaa siellä on enemmän? No siellä on ruohoa, niin vois heittää vähän paliselle sun tavaraa. 16 000 litraa, niin se varmaan hetkeksi aikaa ainakin riittää. Saaks tän tohon perään, kun on paino? Saa. Noin, ja sitten käynnistetään sekotin vaunuja. Käydään vetäseen sinne vähän sapuskaa lehmille. Ei pääse sitten ainakaan kukaan valittamaan, että ei pidettäisi huolta meidän eläimistä. Täältä tulee, älkää hätäilkää. Joo. Nyt siellä on niillä hyvin ruokaa. Maito on taas tullut ihan kiva määrä. Jo niille mahtuu lisää ruokaa, niin tehdään toinen setti vielä. No mikäs kiire tässä meillä on kuitenkaan, kun meidän pitää kuitenkin odottaa, että me saadaan noin säilörehuksi. Niin mikäs kiire tässä valmis maailmassa on? Rahaa tietysti olisi kova kiire saada. Itse asiassa katsotaan yksi juttu. Tänään olisi viimeinen päivä, kun ruohon voi vetää tämän nurin. Tai viimeinen kuukausi. Miltäs tää näyttää? Tää, no, tää on aika lailla. Joo. Meidän tarvitsee saada kyllä pikkusen nopeasti rahaa jostain. Säilörehun hintakin oi, ei ole mikään hirveän hyvä. Voisi olla parempikin, mutta ei se nyt ole huonoimmastakaan päästä. Ja kun ei ne ole vielä valmiit, niin se on vähän huono homma. Noin. Paljon siellä nyt on sitä olkea. Vähän vajaa 3000 litraa, niin
Veikkaan kyllä, että saadaan heittää sinne. Mä nostan tuolla superstrengthiltä paalin tohon noin. Oli vähän huonosti laittanut noi paalit tonne. Myönnettäköön se. Siinä menee hetki, että saadaan säilörehuun noista paaleista. Mutta menkää miten menee. Meneekö täyteen? Ei ihan. Sitten yksi heinäpaali. Nämä lehmät muuten syö aika hyvin, ottaa huomioon, että niitä on vaan 10. No, otetaan sitten sinut. Heinäpaali, minä valitsen sinut. Ja sinusta pitäisi saada sitten sen verran, että saadaan hyvä tasapainoinen ravinto meidän lehmillemme. Meneekö koko paali? Meni. Yes, yes, yes. En muuta kuin kärri kiinni ja... lehmille ruokaa. Mä tässä tosiaan mietin, sieltä tuli myös ehdotus, että laitetaan lampaita tänne meidän farmille, niin ei ollenkaan huono idea. Miksei niin. Noin. Ei ollenkaan huono, mutta tähän periaatteessa saisi lammastilan ilman, että näitä puit kaatelee tästä. Tarvitsee vaan katsoa sitten, että miten sen asettelee tohon. Ja onhan meillä siis, meillä on 4 peltoa. Me voidaan uhrata tää meidän pienin pieni pelto täältä. Me voidaan uhrata se sitten lammaspelloksi. Niin tääkin tarvitsee lannottaa uudestaan vielä. Joo. Viedään tää meidän sekotivaunu takaisin. Sitten voitaiskin vaikkapa... lannottaa se pelto tässä nyt, kun... aikaa tuppaa kulumaan aika hyvää vauhtia. Lehmillä on nyt ihan kivasti ruokaa, ettei siitä tarvitse tehdä täällä. Jätetään tää paino tähän oven viereeni. Ja viedään nämä paalipiikit nyt toistaiseksi pois. Noi paalit saa olla tuo pellolla, mitä siellä on. Oho, ei, väärä nappi. Edelleen väärä nappi. Noin. Perutella ottaa, hei muuten. Meillähän on näitä nuudeleet ja leipiä. No leivistä ei nyt saa kyllä paljon mitään. Itse asiassa mä päteen äkkiä tämmöset, että mä käväsen tuo kylällä ja mä laitan tuohon sen sell everything homman. Onks tää muuten mitään kivaa? Just niin.
Rakentaminen, tuotanto, myyntipaikat, missä meillä oli? Sell everything. No niinpä tietenkin. Siihen vaan. Tosiaan se on aika hyvä. Nyt voidaan katsoa. Oh, come on. No. Eipä tarvitse hirveästi niinku hätäillä ton niinku rahan suhteen näköjään. Talouden vaikeustaso on siis on normaalilla vissiinkin. Joo. Niin ei kyllä voi sanoa, että tässä mitään miljonäärejä tullaan olemaan. Just. Toisaalta on ihan hyvä, että noi lehmät nyt ei ihan vielä lisäänyt, koska meillä ei ole ruokaa sit niille, jos ne alkaa hirveästi lisääntyä. No niinpä tietysti. Hienoa, pesi hyvin taas vedit. Oletko ylpeä itsestäsi? Totta kai oot, mutta ei kannattais. Noin. Tuhlaillaan vähän katsottu lannot, että mikäs tässä on. Toi kulmaus nyt saa mun puolesta jäädä tonne. Noin. Niin, siis yhdessä vaiheessa puhuin siitä, että toi voidaan uhrata meillä niinku lammaspelloksi. Meillä on kuitenkin tosiaan 4 peltoa. Toi on kaikista pienin vissiinkin. Niin en usko, että meillä mikään hirveä hätä on niinku. No. Me voidaan vaikka tää muuntaa viljelypelloksi ja pitää noin 2. Sitten ruohopeltoa näemme silti pärjätä ihan hyvin. Se lammastalli olisi kyllä kiva. Tai se lammashaka. Vähän pitää kyllä nyt nopeuttaa aikaa tuonne vaikka noin. Onks täällä? Eipä siellä kyllä paljon, mutta eipä siellä meillä ollut paljon noita. 98, 69. Okei. Noin 25 000 litraa ruokaa, niin nukutaan sitten aamuun. Ehkä ne ovat silloin valmiita. Ehkä ei. Sitä ei koskaan voi tietää. No niin, lumisade. Ei muuta sitten koskaan. Ah, niillä on 14 000 litraa ruokaa vielä. Ei muuta koskaan sitten. Leikattu sitä ruohoa marraskuussa. No, nyt se on sitten myöhäistä. Hyvä pesi. Oot niin fiksu. Tähän muuten voisi käydä hakemaan ehkä pari paalia lisää.
ihan oikeesti 99 Tyler Hu 99 99. Joo. No, siellä valin kun noin. Tossa valmistuu, niin käydään hakemassa meille vähän parit paalit siihen lisää, niin se on vaan taas enemmän rahaa. Toivottavasti näissä on valmiita nämä paalit. Joo. Katsotaan. Se on 98% käymässä. Voi vitsi, että nää käy hitaasti. Joo, tiedän, ei ne oikeassakaan elämässä nyt niin hirveän nopeasti käy, mutta kuitenkin tässä on nyt 2 kuukautta odoteltu. Melkein voi sanoa, että jos nää olisi ihmislapsia, niin ne olisi suunnilleen. No joo, ei oikein voi verrata vauvoja ja rehupaaleja. Tai siis aina voi verrata, mutta se, että onko siitä hyötyä ja aiheuttaako se vähän pahaa mieltä jollekin, niin siitä ei ole hyötyä ja aivan varmasti aiheuttaa pahaa mieltä jollekin. Noin. Ihan kun ei olisi vielä ollut tarpeeksi niin kuin painoa siinä lastissa, niin pesipoika päättää, että laitetaan lisää. Täällä olisi vielä 1, 2, 3, 4, 5, 6 paalia. No niinpä tietysti. Ei me näet kaikki siis. Nyt mulla kävi vähän ärsyttää. Oikeassa elämässä toi vaatis vähän enemmän ehkä voimaa, mitä normaali ihmisellä on. Mutta kuten ollaan sanottu monta kertaa, tämä on videopeli. Mä en osaa täysin realistisesti pelata tätä. Eikä mun tarvikaan osata. Koska tää on oikeesti videopeli. No onneksi kohta tulee kevät, niin pääsee vetämään sitten ruohoa nurin. Kylmää tohossaan vielä mahtumaan, sanokaa mun sanonen. Se meni kyllä ihan puhtaasti vahingossa. Eiks täs edessä oo? Saattaa se ehkä vähän osua siihen. Okei. Okei, käydäs nyt myymässä noin. Mä otan ihan varmuuden vuoksi ton painon kiinni tohon mun traktoriin, koska, no joo, saattaa olla vähän turhan painava toi meidän lasti ilman tätä. 33 tonnia on vielä niinku, kuinka pitkään sitä pitää. Nytkö? Nyt on 104 000 litraa. Kuka sitä muuten ostaa?
näytä. Eläinkauppias. Mut sell everything myös. Ei tarvitse merkitä paikkaa meihin. Tää on vähän hitaamman puolelle reissu sitten, mut koittakaa jaksaa. Otetaan toi hudi pois. Mut 104 000 litraa. Mulla on semmonen fiilis, että me ei siltikään näistä tulla hirveetä määriä saamaan. Jos saatais edes jotain. Mietin, että pitäisikö vaan pausettaa nauhoitus ja skipata sinne, että ollaan siellä paikan päällä, mut no jos tulee vähän pidempi jakso, niin sittenpä tulee. Mut tarkoitus olisi, että saatais vähän parempi traktori. Mitä vaan voi tapahtua. Mä ihan tarkoituksella jätin katsomatta, paljon mä näistä saan. Koska mä haluan yllättyä itsekin, kuinka vähän mä tuun saamaan. Mä veikkaan semmonen 33 000, jos se on jotain 339. No. 35 tonnia. Ei meillä siltikään riittää siihen traktoriin. Meillä on muuten katsottu, että onko mitään hyvää tarjousta. Ei me tietenkään. Eihän meidän nyt voi sellainen hyvä tuuri sattua. Ai kun yllättäen sä käännytkin. Vilkku oli päällä. Joo, totta kai. Niin, ihan ne kaikki sano. Koska kellä on vilkkua päällä. Näistä meidän autotraktoreista me ei oikeasti saada niinku. No tästä sais 10 tonni. Mutta ehkä ei nyt kuitenkaan. Lähetän myymään, tää on meidän se tehokkaampi kuitenkin, niin saatamme tarvita vähän rahaa, mutta ei niin paljon, että me tää myytäs. Sitä meidän massikkaa mä lähden myymään, kun sit vaan mitä saa se 3 tonnia, niin. Mutta jos se jää siitä 3 tonnista kiinni, niin sit mä voin ihan hyvillä mieli myydä se. Joo, joo, se on setävainaa traktori, mutta hänen pitää tajuta se, että nykypäivän farmilla tarvitaan vähän enemmän kuin 170 heppaa. Vilkku päälle, niin ihmiset näkee, että mihin ollaan menossa. Pidetään vaan vilkku päällä. Noin. Me katsotaan. Saadaanko me näistä mitään? $36,000. Mhm. Jaha. Vai niin? Täällä olisi kyllä tää. Tähän me saatas muut. Ei meille paljon rahaa jäisi, mutta 7240 keissi saatas. Se ei saa kyllä etukuormaimme kiinnikettä. Tässä olisi myös tämä sama. Tähän saisi. Ja jos siellä laittaisi. Se on 120 tonnia. Hmm.
Toisaalta se olisi aika kova. Vähän alkaa houkuttaa kyllä, täytyy myöntää. Katsotaas, mikä se oli se. Oishan täällä esimerkiksi tääkin. Ei tähän saa muuten. Ei siis saa mitään hyvää. Tässä olisi kyllä. Siitä saisi 220 heppisen, mutta ei. Jontikka toisaalta haluaisin, mutta toisaalta sen haluaisin. Kato, tästä saisi vähän tehokkaamman. 95 tonnia, niin 890 heppaa. Vähän ehkä epärealistinen. Mutta mennään tänne. Hetkonen, ei. Tässä. Ei se jäänyt 300 000. Ei. Hitsi. Hetkone. Me saatais tää. Kaksataa 225 heppaa. Se luulisi riittävän kyllä. Sitten meillä jäisi vähän rahaakin. Taas aika siisti kyllä. Okei. Okay. Se on periaatteessa nyt se ja sama, että kumpi me otetaan. Tää vaan tulisi halvemmaksi. Se. Toisaalta haluan kyllä tää 7700. Joo. Tää meiltä lähtee. Ja laitetaan mustaksi punaisilla. Mitäs muut täällä? Harmaa. Ei. Pidetään sen normina, niin. Joo. Mitä? Vaihda. Oli toi. Saadaanko me siihen vähän enemmän potkua? 2.40. Ostetaan me se. Noin. Täytetään toi. Meillä on maitoakin aika hyvin. 30 000 litraa. Näkyykö se täällä? No niinpä tietysti. Celebrity, siitä saisi. Siitä saa hyvän määrä. No mut. Tässä se jo. Nyt meillä on 7700 sarja. Oho. No niin, se on jo sitten heti lommoilla. Hienoa pesi, aivan mahtavaa. Mutta hei. Mitä sä teet? Älä. Joo, tiedetään, minun vika se oli. Mut silti ei nyt noin saa tehdä. Tähän kulkee ku pikku ohjus.
Täällä me pystytään kato. Totta, tää nyt on vähän hassun näköinen, mutta ihan kivan näköinen tää sisältäkin. Täällä me pystytään kyllä leikkaamaan sitä ruohoa. Mut hei, nyt alkaa ole sen verran pitkä jaksoja tullut. On aika pistää tämä jakso paketti ja kiittää teiltä kaikkia, jotka tulitte katsomaan tätä toimintaa tänään. Ollaan siirretty paaleja ja myyty säilörehua ja saatiin uusi traktori. Mitäs me seuraavaksi hankitaan? Meillä on 2300 tilillä. No 30 tonnia tulee kohta, kunhan saadaan vaan nuo maidot sit myytyä. Tästä tuli meidän periaatteessa työkone ja sitten se toinen massikko voi väistyä sitten eläkkeelle työhommista. Sepä voisi oikeastaan sitten olla semmonen, että laitellaan noin lehmille vähän ruokaa ja niin edelleen. Mut maito pitää käydä myymässä, se oli meinaa sen verran kovissa hinnoissa, että mikä on sen niinku normihinta? 1360. Joo. Se alkaa olla kohta siinä, niin se alkaa kohta tosiaan olla siinä, että olisi hyvä aika myydä. Mutta hei, minä tosiaan kiitän kaikki, jotka tulitte katsomaan. Siinä se on. Meidän massikka. Meidän mussukka. Dynä kutone. Ai että. On se hieno, se on uusi. Toi pitää vaihtaa toi etuhomma vaan siihen. Mutta näin kuvia tunnelmiini. Niin minä kiitän teitä, että tulitte tosiaan katsoa ja muistakaa pistää kanavaa tilaukseen peukkuun videolle, niin me nähdään sitten tosiaan seuraavassa jaksossa ja keksitään jotain tekemistä sitten. Mä ainakin maito myydään heti alkuun. Yritetään venyttää viimeiseen asti. Lantaakin on melkein 20 000 litraa. Ei muuten oikeasti pitkällä riitä. Mutta mä en nyt enempää höpöttele ja niin edelleen. Me nähdään tosiaan seuraavassa jaksossa ja näihin kuvia tunnelmia peuran pyllyihin. Niin me se toivottaa kaikille oikein mukava päivänjatko ja se on moro!